Hyvää iltaa täältä kotolta kaikille. Vetelen tässä vähän niin sanotusti viimeistä ateriaa. Ilta palaa sitä varten, koska huomenna aamulla niin pääsen tonne koksiin nilkkaleikkaukseen tai nilkanjänteen, mikä on halennut, niin sitä vähän operoidaan huomenna. Ja mulle tulee joko sitten se kipsi tai sitten sellainen niin sanotusti kenkä, mikä tukee sitä nilkkaa. Ja no, totta kai siinä muutaman viikon joutuu sitten sauvojen kanssa kävelemään ja on niin sanotusti vähän toipilaana, mutta hyvä tuuri oli siinä, että sai jo silloin, kun tiedätte, että se on leikattava, niin rupesin lääkärille puhumaan, että tuossa tammikuun tai vuodenvaihteessa olisi hyvä aika, koska meillä on eduskunnasta istuntotauko ja mun ei tarvitse siellä istuntoihin pomppia niissä portaissa niiden keppien kanssa niin paljon. Eli istuntotauko kun loppuu, niin mun rupeaa sitten olemaan vähän niin kuin loppusuoralla se kipsin tai kengän käyttäminenkin. Mutta tässä tosiaan kun iltapalaa vetelen, niin tässä on kaikennäköisiä miettinyt ja nyt on paljon puhuttu koronan tuoma etätyö homma ja kuinka paljon se olisi mahdollista sitten Kouvolassa tuoda tänne vaikka uusia asukkaita, ketkä hoitaisi työskentelyssä etänä. Tämä suoraan sitten on mun millään tavalla mielipide eikä kannanotto asiaa, vaan tämä on enemmänkin sellainen pähkäily ja sellainen niin kuin asioiden keskustelun herättäminen. Et jos ajatellaan, että meille olisi tänne Kouvolaan tulossa sitten etätyöläisiä, ketkä nyt vaikka sitten olisi hesalaisia. Ja kun mietitään sitä oikeasti realismia siinä asiassa, niin kuinkakohan paljon tänne oikeasti sitten jotain hesalaisia olisi niin kuin muuttamassa. Että ne myysivät asunnon pois, koska ei se takuu varmaan, että kuinka kauan ne etätyöt sitten jatkuu ja monta muutakin muuttujaa siinä matkalla on. Ja etenkään se, että vaikka sitten täällä luonnonrauhassa voi olla, niin jos täällä on esimerkiksi hesalaisella kakkosasunto, niin siirtävätkö he kirjojaan tänne, vai käykö siinä niin, että verot maksetaan kuitenkin sinne Helsingin suuntaan. Sitten kuitenkin täytyy muistaa sekin asia, että jos hesasta lähtee vähän poispäin ja sanotaan, että Mäntsälää esimerkiksi, niin siitä Kehä Kolmoselle ajaa töihinkin alle puoleen tuntia. Ja Porvoossa on vähän sama laulu. Ja mietitään Porvoossakin esimerkiksi veroprosentti on alle 20. Ja verrattuna siihen meidän veroprosenttiin ja tämmöiseen, niin onko Kouvolassa sitten kuitenkaan riittävästi vetovoimaa siihen asiaan, että niitä etätyöläisiä tänne saataisiin muuttamaan. Ja sinänsähän en vastusta sitä missään nimessä. Tämä ajatushan on hyvä ja totta kai siihen kannattaa jollain tavalla tarttua, mutta nyt jos ruvetaan miettimään sitä, että miten me tämä asia järjestetään, niin se on taas sellainen, mikä mun mielestä pitää keskustelussa tulla, että jos me ruvetaan niin kuin heittämään kovia radiokampanjoita ja Helsingin Sanomien etusivumainoksia ja virkamiehet valmistelee kaikennoksia juttuja ja tehdään sitä tätä, niin se maksaa meille sekin touhu. Ja kuinka paljon meillä sitten oikeasti sillä kampanjoinnilla sillä niin on realistista mahdollista saada niitä etätyöläisiä muuttamaan Kouvolaan ja etenkin niitä, jotka sitten jatkossa veronsakin maksaisivat tänne. Eli kannattaa aina ehkä kuitenkin miettiä, mitkä on ne realistiset vaihtoehdot. Ja no, en tiedä, onko tässäkin sellainen tilanne, että tätä sitten ruvetaan tutkimaan ja joku konsulttihan siitäkin laskuttaa sitten, että tutkitaan kuinka paljon ihmisiä olisi mahdollisesti tänne tulossa ja tehdään tällaista taustatuota, mikä tietysti määrätyllä lailla pitäisi ollakin, että tiedettäisiin ne faktat. Mutta
Tilannehan on se loppupelissä, että tehdään mitä tahansa, me ei tiedetä etukäteen. Vaikka me tehtäisiin minkäännäköisiä kyselyitä, koska ihmiset voi niihin kyselyihin vastata periaatteessa ihan mitä vaan, koska se ei sido millään tavalla. Mehän nähdään sitten tietysti mahdollisesti 10 vuoden päästä, että kuinka hyvin se homma oli mennyt. Mutta sen verran heitän tähän mielipidettänikin, että kyllä meidän täytyy jalat maassa olla. Kyllä mä näkisin, että meidän tärkeimpi asia olisi keskittyä siihen, että me saataisiin hyvät luotua mahdollisuuksia kouvolalaisille yrittäjille, nykyisille yrittäjille ja mahdollisesti myös houkutella vaikka uusia yrittäjiä tänne, että me saataisiin tänne uusia työpaikkoja, koska se olisi se takuuvarmempi homma saada sitä veronmaksajaa tänne niin sen yrityksen puolelta kuin niiden työntekijöidenkin puolelta. No, se olisi kuitenkin joka tapauksessa pitkäjänteistä hommaa ja pitäisin sitä ehdottomasti tärkeämpänä kuin todellakin se, että koitetaan saada etätyöskentelijöitä tänne, mikä sinänsä on kuitenkin ihan hyvä juttu, jos niitä tulee. Mutta niin kuin sanoin, että kuinka paljon joudutaan siihen satsaamaan, niin se on sitten vähän toinen keskustelu. Siinä kuitenkin näissä jutuissa usein unohtuu se, että me verrataan, kuinka kallis on asunto Helsingissä versus Kouvolassa. Mutta tilanne on se, että meidän täytyy myös ottaa huomioon se, että siellä pitää ajatella, mikä on hinta Helsingissä ja mikä on Porvoossa tai mitä hinta on Mäntsälässä ja mitä se on Kouvolassa. En ole tosin katsonut, mutta veikkaan, että Mäntsälän asunnot ei juuri kauheasti kalliimpia ole kuin Kouvolassakaan. Ja loppupelissä, jos mietitään, että joku rupeaisi uudisrakennusta tekemään, eli ostaa tontin ja tekee uuden talon, niin se on käytännössä katsoen saman hintaista rakentaa se Porvooseen tai Kouvolaan. Tämä voi kuulostaa vähän pessimistiseltä ajattelulta, mutta totuudessa on se, että se on realismia. Se ihminen, kuka haluaa vaikka ruuhkaa Helsingistä pois, niin jokainen, kuka vähäkään on Porvoon suunnalla ajanut esimerkiksi, niin tietää, että aika rauhallista seutua löytyy sieltäkin. Yhtä metsäkköä löytyy kuin meidän täältä Kouvolastakin. Niin meidän täytyisi olla jotain vetovoimaa, minkä takia ihminen muuttaisi sitten jopa yli 2 kertaa kauemmaksi sieltä pääpaikastaan, esimerkiksi työpaikastaan tai vastaavasta. Ja meillä ei nyt ainakaan veroprosentti ole tällä hetkellä missään nimessä houkutteleva, vaikka verrattuna Porvooseen. Mäntsäläisen ja Kouvolan ero on vähän pienempi, mutta tilanne on se, että ihmiset ei välttämättä lähde niin kauaksi, kun me oikeasti haluttaisiin, että he lähtisivät. Mutta niin kuin sanoin, no me on enemmänkin sellaisia pohdiskeluja ja tarkoitus on niin kuin availla vähän keskustelua, että voitaisiin puhua näistä asioista, koska haihatteluun meillä ei Kouvolassa ole kyllä enää varaa. Haihattelujen aika on loputtava ja meidän pitää oikeasti katsoa kaikessa päätöksenteossa realismia tai muuten meidät hukka perii. Mutta ei muuta kuin hyvää illanjatkoa. Mä jatkan tätä niin sanotusti viimeisen aterian syömistä. Ja eiköhän tässä videoita tule jatkossa vähän enemmänkin, kun joutuu olemaan paikallaan kotona, kun ei pääse tuonne kaikennäköisiä mökkiä, autojuttuja ja sun muita touhuilemaan. Ei muuta kuin hyvät illat.